Huomenta päivää, huomenta päivää. Nyt me lähdetään käymään Virossa. Te voitte lukea kirjoja, minä teen tätä. Lähdetään käymään Respon tehtaalla ja sitten lähdetään käymään Rummissa. Respo on siis tää mun hotboxin tehdas. Niin lähdetään sinne roadtrippaa 2 päiväksi. Eli Tartoon ja sitten Tarton jälkeen lähdetään käymään Rummissa. Rummi on semmonen vankila, joka on... Onkohan se niinku vajonnut veden alle vai... Mä en ole ihan varma, mutta mennään käymään sukeltaa siellä ja sitten Sulveekin pääsee eka kertaa kokeilemaan laitesukellusta. Tässä on mun outfit of the day. Pitää olla röihousut, toppi, mun... Tästä alkaa olla aika silleen nimikkohuppari. Ja tää on siis Zalandosta kaikille teille, jotka sitä mietittää aika monet kysyt, mistä. Mulla on näitä 2, koska mä pelkäsin niin paljon, että mä sotken sen yhden, niin mä ajattelin, että mä ostan itselleni niin kuin arkikäyttöön ja juhlakäyttöön tämän saman hupparin. Mikäs se oli? Olemme tällä hetkellä autokaistalla matkustamassa kohti Tallink-Siljaa. Sulve ei ole kyydissä, koska se unohti passinsa. Ja me järkeiltiin, että sen kannattaa mennä ton terminaalin kautta sisään, koska siellä ei koskaan kysytä passeja. Ja juuri äsken, kun mä tänne ajoin, niin multa kyllä kysyttiin passi, niin onneksi Sulve meni yläkautta. Tämän laivamatkan aikana niin me mennään vielä aamupala brunssille. Siellä brunssilla me saadaan kokin tervehdys. Joku aamupala, oiskohan se buffetti? Mä toivon, että siellä on katkarapuja. Mä todella toivon. Vähäks mä pelottiin, että mä vahingossa tsekkaan sisään jonnekin muualle, kun tässä voi kans tsekkaa sisään Eckerlineen. Niin sitten jos mä olisinkin ajanut vahingossa Eckerlinen check-in, niin sitten mun olisi pitänyt peruuttaa sieltä ulos tai jotain, niin mua jännitti se, että kai mä varmasti nyt menen oikeaan suuntaan. Menin, luojan kiitos. Vielä on chanssi ryssiä tää jotenkin, mutta en vielä tiedä miten, mutta jotenkin. Että kyllä mua vähän jännitti tänne ajaminen. Mut onneksi me älyttiin, että Sulveen pitää mennä tuolta sisäkautta sisään. Multa ei ole ikinä kysytty passia, kun menee tuolta ylhäältä sisään. Ei koskaan. Mut kyllähän siinä on se riski, että ne kysyy. Nyt me mennään Chef's Tableen. Tonne. Toikin on kyllä ihana toi business lounge. Siellä on hyvä buffetti ja saa koktaileja tehdä niin paljon kuin haluaa. Mut kun mä oon sober, niin mä en enää ikinä juo alkoholia. Olemme nyt täällä Chef's Tableissa. Onkohan tuo katkarapuja sulku? Koska I'm gonna be crazy, jos täällä ei ole katkiksia. Syödäänkö nämä kokin tervehdykset nyt? Ihanaa toi smetana tuolla. Eli tässä on meidän alkupalainen. Tuossa on lohimousse, tässä on joku shrimp cocktail. Mä otin vähän maksapasteja, vähän saldea, vähän tollasta, vähän kuskusia, vähän proteiinia. Mä luulin ensin, että nämä on jotain pieniä bloody martineja, mutta tää on katkarapu cocktail. Mä annan tälle alkupalalle arvosanaksi skaalassa buffetaamioinen 6. Mä olin sanomassa samaa. Onpa hieno annos, kattokaa. No, kerro hyvä. Kyllä se vaan tekee kutvanaa, kun kananmunan keltuaine räjähtää. It's good. Mä odotin semmoista. Tollasta reaktioa. Joo, kyllä tää on parempaa kuin it's good. Makeeta. Ohohoho, sehän spruitles. Tässä on sylle. Öte. Tää ei vituta. Toi Ex-Benedict oli ihanaa. Siitä on ihan täydet pisteet. Se oli tosi hyvä. Alkupala oli ihan paska. Mut Ex-Benedict tosi. Ja koska me ollaan sober curious, niin kato. Sober curious. Olemme saapuneet. Tänne näin. Eikö tää ole Miley Cyrusen haju? Cyrus Flora oli mun mielestä sen nimi. No kai tässä nyt olisi Mileyn naama, jos tää olisi Miley Cyrusen haju. Mut kun tossa on Mileyn naama. No kaipa se sitten on Cyrus Flora. Hienosti kuvattu. Kiitti, eipä mitään. Bum cream. Fons and Tadens. Mä en usko, että tää firmaa yhtään mitään. Miten tää voisi kiristää ihoa? Kokeillaanko bum creamia? Kokeillaan vuoden testi. Vuoden bum.
Tätäkin mä voisin kokeilla ihan läpällä, mutta en mä usko tohon kyllä ollenkaan. Nää ei ole yhtään sellaisia, mitä mä kuvittelin. Näistä puuttuu kokonaan. Nää haisee ihan pierulle. Siis tää maistuu pelkältä rasvalta. No tämähän on pelkkää rasvaa. Tämähän on siis porsaan rasvaa. Katsotaan mitenkin kivan näköisiä. Ihan kun näissä olisi jotain barbecue-maustetta tai jotain. Ei ole. Meitä on huijattu. Maistuu muovilta. Saanko niitä karkkeja, että mä saan pyyhittyä tämän maun pois mun suusta? Fluffy clouds. Bändejä. Ne on sokerittomia. Hei, näähän on hyviä. Maksoin just 5,500 € meidän lentolipuista. Oot sä kertonut niille? En oo! Ostetkin business-luokan lennot. Vietnam, Vietnam, Vietnam. Me ollaan koko marraskuun Vietnamissa. Me missataan kaikki loska. Ikävää. Yeah, get in. In Finland, you need a license to drive these. Yeah, you need the license here as well, but I'm forklift certified, so seatbelt first. Here, Mitkä tää huiput on? How fast does it go? you're gonna get to try. So, it's like a car. Brake and gas. So, jarru ja kaasu. Okay? Okay. And And this is the hot. Tui! Hei, kuin siistiä. Can Solveig sit on here? Hyvä killu. You're doing great, honey. Oho, wrong. Vittu mä oon pro. Tsekkaa tää. Oho. Perfect. perfect. Do you want to try, Snuikku? Yes. Seuraavaksi Solveig will try the forklift. put the seatbelt on. Noin. Noin. Siirrä tänne päin. Ai, kato tää puoli on. Tuppa kattoo tältä puolelta laittuu. Ai, tää on paljon pienempi. No on se kyllä siitäkin pikkasen vinossa. No. Mennä vittua! Näytä nyt malliesimerkki. Tilannekatsaus. Nyt me mennään jonnekin ihan pikkuselle kylälle. Nyt me mennään johonkin pieneen kylään, siis jos puhutaan ihan oikeaoppisesti suomea. Käydään tankkaan vähän kiisseliä respoon ja tähän mun autoon. Sitten me mennään takaisin meidän leirintäalueelle. Me käytiin siellä äsken. Näytti aika absurdilta. Näytti hienolta siis. Todella hieno nurmikkokenttä. Niin, sit me mennään sinne slaidat tällä autolla vetää niitä ympyröitä. Tossa Kyllähän meidän pitää donuts tehdä siinä. No mä haluan tehdä donutseja siellä. Mä oon muutenkin vähän alkanut niinku oppia, että kuinka tätä käytetään. Uskomatonta B-rollia. Pikkuboy, kato miten uskomatonta B-rollia. Sitten riehutaan vai? Menikö vähän hienosti?
Amazing. I'm the reverse queen. Yes. The best driver I have ever seen. Joo, terve, että plötskähti. Tultiin Tallinnan, kun ei olla Tallinnassa. Mikä tää alue edes on? Tää ei Tultiin Pölvan hienoimpaan ravintolaan. Kun ollaan syöty viimeksi siellä laivalla. Kellikki onkin melkein 6:30 tai ehkä jopa 20:7 on tässä. Niin tilattiin Mitä tapahtuu, jos mä revitän? Elä nyt koske siihen sun satana finniin. Sulkku on koko päivän räplännyt sitä, se on ronklannut sen perkeleen finni. Mä oon lopettanut finnien puristelun, koska se ei anna mulle, totta kai se on kivaa, mutta kun siitä jää arpi, niin sulkku osti. Ikinä ole ollut arpea mun koko elämän aikana yhdestäkään finnistä. Niin sit se osti tollasen helkkarin kalliin tollasen pimple patchin, se koko ajan silleen. Pidä koko, siis taukoamatta, se puhuu vaan sitä sen pimple patchista. Kaikille teille, jotka sanotte, että miksi pitää aina väännellä näämää? Syyttäkää Jim Carreytä ja Mr. Beania. Ja syyttäkää myös geenejä, koska siis minulla on ilmeikäs naama, minä en sille voi yhtikäs mitään. Siis se, että mulla tulee isoja ilmeitä ja isoja tunteita ja tälleen, niin se on syyttäkää mun äitiä. Mutta myös syyttäkää Jim Carreytä, koska se on ollut mun lapsuuden sankari. Ja Jim Carrey, The Mask ja kaikki muut sen elokuvat, Liar Liar. Niin siitähän niin kuin on tosi monet silleen, niin kuin ilmeet saanut inspiraationsa. Että siis suoraan voitte sitten lähettää ne vihakommentit suoraan Jim Carreyin inboxiin. Että mulle on turha sanoa mitään ilkeitä enää ikinä, koska mä oon herkkä. Ja mä alan itkee. Sama. No nyt se tuli. Terve. Nyt se tuli. Onko toi ketsuppia? Sutkeppia. Hei, pitäisikö meidän vaan niinku sekoittaa nämä kaikki yhteen like a good girl? Sellaiset pastit. Saaks eka ottaa ihan vähän tätä tälleen? Ja maistaa ihan tälleen vaan. Kerrankin hyvän makusta. Yleensä noihin pitää lisää suolaa. Mut ketsuppia ei sekoiteta siihen. Tässä meillä on valkoviinikastikkeessa, kermaisessa valkoviinikastikkeessa olevia simpukoita. Tässä meillä on kermaisessa kastikkeessa oleva sulvei. Se on simpukka se. Masulit on täynnä. Nyt me mennään sitten hakemaan vähän juotskulattia meidän himppeen. Vertaillaan vähän hintoja ensin. Joo, hyvän näköiset hinnat täällä kyllä. Mä alan nyt tästä lähtien vloggaa tälleen näin. Joo, siis ei nää ole yhtään halvempia kuin Suomessa. Sitä mä mietin vaan, että onko sitten virolaisten palkkataso noussut. Miten niillä on varaa ostaa täällä mitään. Mä oon just sanonut tommosen Kofein 45/100 milliä. Tässä on paljon. Mutta tossa on 100 milliä vaan. Oho. 250 milliä. Eli siinä on 90. Otetaan tollaset aamukahviksi. Joo. Mä rakastan noita tollasia valmiskahveja, mutta yleensä niissä ei yhtään kofeiiniä, niin se on vaan sitten semmonen makujuoma. Niin. Vähän niinku jälkiruoka mun mielestä. Mutta otetaan ne silti kans energiajuomat silleen iltapäivää varten. Joo. Haluatko tsikin ja brekin juotavaa? No siis kun mä mietin, että sä voit ottaa niitä ja mä otan ottaa aurajuustojuotavaa. Niin täällä on aurajuustomehua. Kattokaa. Olisitko mieluummin vuoden vankilassa vai solvaisitko Rubikin kuution? Rubikin kuution. Osaatko solvata Rubikin kuution? No siis kyllä se varmaan on nopeampi kuin vuoden tuolla vankilassa. Ei kaikki sitä solvaa. Lämmin. Tosi tunnelmallinen pikkunen. Onks tääkin nyt tynnyrisauna? Tää näitä olla. Tai siihen suuntaan. Joo. Thumbnail. Paitsi että sen mönköillä pitää tietenkin ottaa. Toi oli teidän iloksi vaan toi. Kattokaa miten hieno. Tämmönen pieni vaan. Mä laitoin just uuden pimple patchin, voidaan hetki vauhkaa siitä. Ja me ollaan oltu saunassa, me ollaan oltu paljussa, me ollaan oltu joessa ja me ollaan katseltu tähtiä. Katsottiin itse asiassa aika hävyttömän pitkään noita tähtiä. Joo. Mä näin 2 tähden lentoa. Sulvelle tuli kans niskaan semmonen nakspär. Niin tuli kyllä oikeesti. Katsottiin liikaa noin ylöspäin. Katsottiin. Käynnistetään kameran vaan siksi, että mä tiedän paljon tässä on akkua jäljellä. Et ei ole periaatteessa kyllä mitään sanottavaa.
Mut hei, hieno respa-vaunu. Mainos. Nyt tulee mainos. Mun kautta voitte saada alekoodia, jos haluatte ostaa tällaista. Mainos. Mun mielestä se, että jos me matkitaan jotain ihmistä, niin se on highest form of compliment, koska silloin meidän mielestä tämä on hauskaa. Niin. En mä nyt jotain niin kuin täysin tylsää asiaa lähtisi niin kuin silleen, matkimaan. Mutta... No kun miettii esimerkiksi sitä, mikä se nimi on, Rasmus joku. Mun mielestä se nimi on Rasmus. Ja se imitoi Niilo 22. Ja siis kyllähän Niilo 22 tekee viihdettä. Sama Viltsu tekee viihdettä. Sehän on vittu nimenomaan viihdettä. Eikö viihteestä saa tehdä satiiria? Tai siis satiinia. Niin, se on satiinia. Se on suomeksi satiini. Niin. Me ollaan Viltsu-arvostajia ja Hannu-arvostajia. Ja Joni. Nivala mainittu. Hieno jakaus. Näihin kuviin ja mähän sanon näihin kuviin ja tunnelmiin. Kuka sanoo noin? Niilo sanoo silleen koko ajan. Dissaaks mä Niiloa? En. Mä oon Niilo-arvostaja. Mä oon Viltsu, Joni ja Hannu-arvostaja. Että on ihan perinteinen 5/5. Seuraavaksi otetaan Greatest Cold. Otetaan Greatest Cold Rat. Ja haju. En mä pysty Haju. Helvetti. Onko vahva? Näihin kuviin ja tunnelmiin. Huomenna lähdetään sitä ajelemaan mönkijöillä. Näytä vielä peukku. Ja peukku näytetään vielä. Näin. Öitä! Good morning! Kello on 9. Herättiin aivan itsestään kello 7. Nyt on tullut se hetki, mitä mä olen venannut eniten koko maailmassa. Me nimittäin mennään vihdoinkin mönkiajelulle. Ja tää ei ole mikään tylsä, körrötellään 10 kilsaa tunnissa tyyppinen mönkiajelu, vaan tää tulee olemaan helvetin hyvä mönkiajelu. Ja nyt mulla on vielä action-kamera mukanakin, niin te näette fucking kuinka kovaa mä tuun ajaa ja kuinka paljon mä tuun kiljuu tämän matkan aikana. Kuvaaks tää sulku? Joo. Miten tää kaasu toimii? Oh, here. Oi vittu. Okay. Yes, I'm fine. I am here. Oot sä kunnossa, Tillu? Joo, mä ihan fine. Vittu mä pelästyin. Vittu. Ei sattunut ollenkaan, I'm fine. Hyvä. Tuossa oli tosi smooth landing, kun tolleen niin kuskaan lensi. Ai perkele! Ei vittu! Did you hurt yourself? Mut hei, rapates roiskuu oikeesti. I'm fine. No, but this is this is how people die. They get rolled over with an ATV. Mainly it's because they go drive-by alone, and when they roll over, there's no one to help them. You get stuck under the ATV? A little bit, yeah. Onks kukaan teistä Turusta? Aha, siinä on turkulainen.
Kato, se nojaa muhun. Se luottaa, Snuikku. Elämä on ihanaa. Nyt on ATV. ATVt ajettu. Kyllä se nyt vaan niin on, että Ehkä me voidaan siis ostaa tollaset. ostetaan ATVt. No onko Suomessa mitään tällaisia mönkiä safareita? No onhan Suomessa mönkiä safareita, mutta tommosia kunnon. No siis kivoja. Kivoja eikä mitään sellaista turistiskeidaa, mihin me nyt ollaan näköjään aina jouduttu. Ne kaikki kuuntelee ihan tarkkaan. Eikö tätä saa kovemmalle? Se olisi sitten päivän ensimmäisen ruuan aika. Me ollaan nyt Olepäässä. Olepää. Tultiin taas vähän hienostelemaan. Nyt me ollaan Otepäässä. Täällä on aivan ihanat ruokatuolit. Tällaiset leveät, paksut pikku nojatuolit, missä me istuskellaan. Kirjolohi kruudoa. Mahdottoman hyvää leipeä. Ja vielä friteerattua juustoa. Tää on ihan kuumaa tillu. Oikeasti kipeä. Kattokaa miten netti. Leipää. Tää vaikuttaa hyvältä ravintolalta. Katsokaa. Juustoa lakkahillolla. Onks to die for? To die for? Kiva, että täällä niinku, me ollaan täällä niinku syömässä ja sitten me ollaan samaan aikaan noilla taitaa olla joku viikkopalaveri tai joku, että siinä käydään ihan läpitte jotain. En tiedä mitä. PowerPointti siinä on ihan selkeästi esillä ja tyyppi siinä puhuu. Anteeksi, mitä toi... Hei, nyt ne puhuu italialaista Valpolicella Classico viinistä. No mä tiedän jo Valpolicellasta ja sä voit kysyä multa, jos sä haluat tietää. Se on ihan mun yksi lempiviineistä. Mä itse tykkään italialaisista viineistä. Mä tykkään kans pyykkyviineistä. Kattokaa, tässä on ihanaa. Ja siellä on toista ihanaa. Jos saa ankkaa, elämä ei ole rankkaa, kun saa ankkaa. Eli tässä on parmesan polenttaa, ankkaa, jotain keltaista. Miten oikeasti elämä ei riepottelekaan meitä tällä hetkellä yhtään? Vaikka meinasin oikeasti kuolla. Mä meinasin oikeasti kuolla. Ainakin Antoni ja Kauri sanoi molemmat, että yleensä tolleen on, tossa kyllä voi henki lähteä, kun jos koko mönkiä tulee koko painolla päälle. Siis se oli kans silleen, että siihen kohtaan mihin sä kaaduit, niin siinä oli niitä niinku puun oksia silleen ylöspäin. Että jos olisit kivasti mennyt vaan, niin olisi ne tullut oksat läpi. Kelatkaa. Miksi sinä puhuit puistokakkaajasta äsken? Ei kun äitin Hei, kato kuinka paljon sieniä. Noin pieniä sieniä. Mitähän sientä toi on? Niin, että äitin siinä taloyhtiön pihalla käy aina joku nainen kakkaamassa. Siis pihalla käy kakkaamassa Kuopion keskustassa. Niin, me tässä brainstormataan, että miten me saataisiin lisää tietoa siitä, että minkä takia se kakkaa aina siihen pihalle. Kun yleisiä vessojahan on kaikkialla. Nyt se lähetti viesti taas. Kuunnellaan se. Toisaalta se on hirveän siisti. Se vie aina kakkansa tuohon roskikseen. Mitä? Ja varmaan koiran kakkapusseja mukana. Voiko olla olemassa tämmöisiä ihmispaskaajapusseja myynnissä? No, aika outoa kyllä. Niin me mietittiin, että jos sinne laittaa heippalapun, että hei sinä kakkaa ja minun puhelinnumero on tämä, voitko ottaa yhteyttä ihan tiedusteluasioissa. Joo, nyt me mennään kahville, koska tuo ruoka oli jotenkin niin, tiedätkö, väsyttävää ja overwhelming. Ja sitten me nähtiin, että täällä on tollasia pieniä, mitä ne on, kajakkeja tai kanootteja tai jotain. Kajakointihittai. No tossahan niitä on rivissä. Kävely tuotti tulosta. Tuotti. Kyllä kannattaa kävellä aina silloin tällöin. Niin me päädyttiin tänne Pyhäjärven rannalle. Tuolla oli tommonen merivuokra. Siellä oli siis kajakkeja YMS, sellaisia polkupyöriä. Joo, kajakkeja ja vesipyöriä ja kaikkea tollasta noin. Ja sit siellä oli sellaisia suppilautoja, joissa on moottorit. Arvatkaa, mitkä me otettiin. Arvatkaa. Kajakki. Ei, suppilauta, missä on moottori. Ne Siis nehän on enemmänkin, ei ne suppilautoja ole, vaan siis tällaisia, tiedätkö, lainelautoja. Se on enemmän niinku, tiedätkö, surffausta kuin suppailua. Joo, niin me mennään niillä
Nyt pitää vaan hakea jotkut vaatteet, mitkä saa kastua, koska kyllä me veteen lennetään. Tää pitäisi oikeasti olla päässä, mutta mä en oikein uskalla pitää tätä päässä, jos mä lennän tonne veteen täysillä. Niin nyt se on sitten tässä. Ai mitä sä oot aina halunnut? Mä oon aina halunnut testaa tuollaista laitosta. Eikö se ole vähän idiot helmet? Kun se menee niinku... Ihan rauhallisesti. Miten tätä ohjataan? Miten sä uskallat seistä siinä? Apua! Nyt on jalat mukavasti. On tähän kiva, että on pelastusliivi päällä, niin ei tarvitse sitä miettiä, että hukkuu tänne. Ajaa! Kyllä Irmelinda osaa. Te voitte lukea kirjoja, minä teen tätä. Hei, nyt minä todistan teille kaikille, että minä osaan peruuttaa autolla sekä Respo Wide minikaravanilla. Katsokaa, tulen laittamaan tuohon auton ja tulen peruuttamaan kauniisti taaksepäin ja sen jälkeen tulen ajamaan kauniisti eteenpäin. Seuratkaa tätä. Ei saakeli, tää menee hyvin. Oi, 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 oi! Sä et tuu sanoa, mitä sä tulet vaan hakea sipsiä. We need more instructions. What's the problem? I can't drive if you're not watching. Okay, good. Yep. Yes. Yes. Apua! You're doing great, honey. Kun ongelma on, että täällä on näin... Täällä ajetaan niin hitaasti. Tähän meni loistavasti Lettu Lettulabia. Mikä se labia on? Vagina, niinku the labia, se on siis... Onks kiva, että sun nimi on Lettulabia? Onks se nyt sit kiva vai? Ja näin lähti. Irmelinda Jones uuteen seikkailuun. Minä en ole vaunun peruuttaja, minä olen vaunun eteenpäin ajaja. Miksi me mennä ajaa rallia? Miksi meidän pitää harjoitella peruuttamista? Miksi Anton haluaa, että mä osaan peruuttaa tällä? Pitäisikö sanoa, että mikä on englanniksi? Do you have like a reversing fetish or what? Sanoinko mä sen sille? Do you have like a reversing fetish or what? Yes. Oh, drive it further. Oh, reverse harder. Oh, Irene, reverse it. Reverse it like a good girl. Oh my God, do it again, please. I'll pay you. Tää on ihan niin kuin mä olisin jossain Inssissä. Brings back so bad memories. Mä kävin Inssin 4 kertaa. Mä pääsin ekan läpi. Joo, no sulkku onkin tollanen hikari. Mä pääsin ekan läpi siis kirjallisen osuuden ja ekan läpi Inssin. Vaikka mulla oli ollut 3 ajotuntia oikealla autolla. Muut oli ollut pelkällä, mikä tuo on, stimulaatiolla. It's too late. What's that squeaking sound? Sounds horrible. Yeah, it's your rear brake pads. Maybe they're worn out or something. Can you change them? No niin, siihen päättyy meidän Tartun ihana road trip. Ollaan laitettu rengaspaineet, ollaan tankattu, ollaan tehty kaikkea kivaa, ollaan opeteltu käyttää respoa, ollaan peruuteltua. Maistettiin äsken tällaista leipää, joka oli hyvää. Joo, Tosi hyvää oli. kaikkea mukavaa on tapahtunut tämän reissun aikana ja kiitos oikeesti, että jaksoit katsoa tämän videon loppuun asti, etkä hairahtunut jollekin toiselle videolle tai muuta sellaista älyttävää, että oikeesti kiitos. Ja jos sä nautit näistä mun videoista, niin nauti vielä lisää, sillä se
seuraavassa jaksossa meidän roadtrippimme jatkuu. Kumpaan suuntaan meidän pitää mennä tuonne Tallinnaan päin. Seuraavassa jaksossa niin me istutaan näillä paikoilla samassa autossa ja samalla tiellä todennäköisesti. Joten pistä kanava tilaukseen ja seurantaan. Roadtrip jatkuu! Roadtrip jatkuu seuraavassa jaksossa. Hei!